Joo, tässä taas. Hieman salaliittoteorioita saa tästä. Kiina on ostaa isoa määriä kultaa ja muita arvometalleja kai, ja öljyä. Eli tässä nyt huhutaan, että onko Kiina käyttämässä talouden ydinasetta sinänsä, että se devalvoisi valuuttaansa hyvin vahvasti, että saisi viennin vetämään sinänsä. Eli tämä olisi aikamoinen veto. Mutta se on tapahtunut ennenkin, mutta jos Kiina tekee sen, niin siinä vaiheessa Yhdysvallat, Eurooppa ja kaikki muutkin varmaan laittaa suojatulleja ja muita vastaavaa. Kysymys on siitä, että mitä sinne voi, jos ne aikuiset noudattaa säännöksiä sinänsä. Tosi jos tarpeeksi paha tilanne tulee, niin tuskin lakia ja pykäliä tuskin noudatetaan. Katso vaikka eurokriisi, niin miten sinne rikottiin kaikki pykälät. No, tämä olisi taloustieteilijöiden mukaan aikamoinen ydin. Vaihtoehto sinänsä, että koittaisi saada tavaroista halvempia ja kilpailukykyisempiä. Ja tässä, että virallisena kullanostoja ja muita, että yritetään hajottaa valuuntavarastoja. Että se on nähnyt, miten Venäjälle nämä pakotteet tuntuu. Ja Kiinalle ne tuntuisi pahemmalta, koska Kiina tuo energiaa ja ruokaa ja lannoitteita ynnä kaikkea muuta, mitä se tarvitsee. Venäjä on niiden viejä. Ja, mutta Kiina ja Venäjän kauppa nyt ei ole niin iso ja reitti on Siperian kautta hankalaa. Mutta Kiinan niin kuin valmistautuminen, niin tässä voi olla se riski, että se on parin vuoden päästä sota Taiwanin alueella, jos se pahaksi menee sinänsä. Pahin pelko on oikeasti sen, että vaikka Kiina häviääkin sen sota ja luultavasti tietää häviävänsä, sillä se voi varmistaa, että se voi syyttää ulkomaita romahduksesta ja kommunistinen puolue sillä tavalla pysyisi vallassa. Niin kuin yksi arvio on, oliko se Peter Seidan, että 3 kuukautta niin Kiinalta loppuu diesel. 5 vuotta energiaa menee. Vuoden kuluessa se on palannut 1800-luvulle. Eli se olisi melkoinen tälli Kiinalle, jos se niin tekisi. Mutta sitä ennen kuoleva peto voi tehdä hemmetisti vahinkoa. Ja ehkä tämä kullannosto on sinänsä, että sitoo siihen valuuttaseen ja muuta. Nythän on juttu, että se yrittäisi bitcoinejakin mennä, vaikka se oli kieltänyt ne yhdessä vaiheessa Hongkongin kautta. Mutta tiedähän, että mitä on tekeillä sinänsä. Eli jotain on tapahtumassa. Eli tämä on asia, joka kannattaa pitää silmällä, ja ainahan tilanteet voi mennä hullummaksi sinänsä. Ehkä tämä valuuttasota on ensimmäinen askel siinä, että lähdetään oikeaan sotaan. Katsotaan nyt, miten käy. Kiinan talous on hemmetinmoisessa sotkussa, väestö vanhenee, poliittiset riskit ynnä muut on siinä. Eli voisi olla, että se päättää ottaa suurempia riskejä. Ja no, ne onkin sitten sen mukaiset. Tässä kaikki. Jatkoja.